Mä lupasin tehdä silloin tässä sen flossin. Siitä on pari videoa nytten, niin nyt jengi mä teen sen. Mä oon vähän harjoitellut, mä osaan vähän paremmin, että ei teidän tarvii ihan facepalmaa siellä, mutta niinku, joo, mä osaan nyt vähän paremmin flossata, niin katsotaan miten tää lähtee. Joo, mulla on nyt oma merchi, kyrskyr, tilatkaa jos ette vielä tilannu, lähtee flossi. Kattokaa tää nyt, te näette. No niin, nyt lähtee, kattokaa. Kertokaa kommenteissa, mä teidän mielestä osaan flossata. Mun mielestä on paljon parempi kuin mun aikaisemmat kringeflossaukset. Kertokaa kommenteissa, pistäkää liikkeen, jos mä osaan teidän mielestä flossata nyt. Joo. Ei jumakkaa, joo moro. Joo, siinä näitte mun kringen flossauksen. Kertokaa kommenteissa mielipide. MP tosta. Tosiaan mä mainostan ekaan, että nyt mä itselleenkin tilasin meitsin mertsiä. Mä sanoin siinä aluksi kyllä, mutta silti. Tilasin nyt, kertokaa mielipide mun mielestä. Mä otin tällaisen harmaan värisen, mä itse tykkään tästä harmaasta muutenkin. Se on mun melkein lempiväri, vaikka mä tykkään oranssissa näistä, mut niinku. Ja mä pahoittelen ainakaan taustaa, mä nyt en löytänyt parempaa. Mulla on tää mun seinähommeli tosta, se eristää ääntä vähän, niin pystyn itse kuvaamaan täällä, mut niinku, joo. Luetaan taas kommentteja, mitä mun videoihin mä oon saanut. Ja mä oon ottanut nyt kaikista parhaimmat, etin niitä vaivalla. Joo, ja sori kun eilen ei tullut video, mä en ollut himassa. Niin siksi mä en nyt voi joka toinen päivä tehdä, mutta mä yritän joka toinen päivä. Ja nyt alkoi koulutkin, että tulee vähän enemmän kiireitä. Mulla on nyt koulu silleen niinku huono, mun lukujärjestys. Mä pääsen aina 3:00 tiistai, eikö perjantain 2:00. Mä pääsen 3:00 joka kerta, 8:00 niinku. Tää on tää perus yläaste. Tää on eri pullos tää limsa, tää ei oo oikeesti kolapullo. Mä nyt juon tästä välilläkään ihmetellä, kun taas. Ai että, kyllä on hyvää kolaa. Mut joo, siis nyt ensimmäinen kommentti. Mä oon valinnut nää kaikista parhaimmat ja viime videoisiin, missä mä katsoin niitä musikällyjä, niitä reagoin niihin. Niin tänne tuli joku Noel Saarin kommentoi tänne, että tuossa laittoi niinku 5 minuuttia tosta videosta. Ja sit se laittoi, että siinä on sun kaksoisolento. Aika moni kommentoi tolleen. Mä en itse tajunnut sitä, vaikka sit kun te kommentoitte taas tekosyyt. Kyllä. Kyllä mä katsoin itse, niin kyllä me näytetään vähän samat, mutta niinku, kyllä siinä oli se poika niin silmälaseen. Kyllä mä näytin vähän niinku samanlaiselta, mutta ei se nyt kaksosolento kuitenkaan ole varmaan. Mä tiedä. Näytin mä vähän samalta, mutta niinku, joo. Et en mä nyt varmaan kaksosolento silloin, mutta aika samalta näytettiin. Mä eka ihmettelin, mikä tää TikTok, mitä se niinku tarkoittaa. Mä en oikeesti ekas tajunnut, että mikä se TikTok on. Mitä tää tarkoittaa, että olisi tossa videossa joku TikTok-kohta. Mutta sit alkoi kommentoimaan, että se musikälly on vaihtunut TikTokiksi. Niin. Mä nyt en jaksanut muuttaa sen videon otsikkoa, että reagoidaan TikTokkeihin. Niin mä en ite ole mikään musikällyn fani, niin mä en tiennyt, että se on vaihtanut TikTokin nimeksi sen musikällyn. Sori kaikille, mä nyt en jaksanut vaihtaa mitä reagoidaan TikTokkeihin siihen otsikoksi. Niin siksi mä nyt pidin, laitoin ihan sen reagoidaan musikällyihin. Et, joo. Sitten pikku poika oli pistänyt kunnon roustin tänne, että sulla on isompi nenä kuin sä ite. Ouu, läppä oli hyvä vidi. Oikeesti niinku IRL tää mun nenä ei näytä miltään isolta, mutta kyllä tässä kamerassa varmaan vähän näyttää, jos mä nyt katon. En mä tiiä. Kuitenkin niinku, nyt oli pikkupojalta kunnon roast. Tälle pitäis antaa roastititteli, jos vuoden 2018 roastititteli pitäis antaa tälle. Et pikkupoika, jos sä katsot tät, me ei ookin roastikilpailuihin. Ja me oikeesti me roastikilpailuihin. Mä voin maksaa sut sinne. Joo. Sitten tuli paljon siihen, missä mä reagoin tajan kalliimpi tavaroin 2. Siihen video tuli oikeesti. Koko kommenttikenttä oli täynnä niitä, että no jiisit oli feikit. Jiisit oli faikit. Se koko video oli täynnä niitä. Mä en oikeesti itse tiennyt, että onko ne feikkejä tai mitä, kun mä jiisestä paljon, niinku en mä oo katsonut jiisenkä, mitä mä en tiedä, onko ne feikit vai airut, mut niinku kun mä se äijä ei taas se vissiin niinku kusetti minua tai valehteli mulle, että kun se laittoi siihen hinta 400, että se varmaan valehteli mulle, että ne on aidot, en sit tiedä. Niin varmaan valehteli, koska jos ne kaikki kyllä sanoi, että ne on feikit, että kyllä mä teit uskon, niin se äijä varmaan valehteli sille, että se laittoi siihen hinta 400, mä kyllä kysyin siltä, onko noi aidot, niin se sanoi joo. Ens siihen osaan, mä teen ens osan sitä, en kyllä uuden osan. Siitä, niin siihen mä laitan niin, kysyn niin tarkasti, että onko nämä feikit, jos siinä on joku kengät tai joku kello tai se kutsin kellokin oli vissiin feikki tai jotain, niin sanon niille tyypeille, että kertokaa oikeasti, onko se feikit, kun se tyyppi kusetti mua, että joo, ne on aidot. Niin, en mä itse nähnyt siinä, kun mä kuvasin, että ne on feikit, mutta niinku, varmaan nyt sitten oli, mä tiiä. Sitten Elme Rio oli kommentoi, että niitä kun mä laitan siihen mun videon alkuun ne mailittapouni lasit, mitkä mulla on muuten tossa joo. Se oli laittanut, että sä alat lentää, koska katte mailittapouni.
Joo, se on sellainen ominaisuus, kun mä laitan ne lasit päähän, niin mä alan lentää. Niin kuin mainit lepounithan lentää, niin mä oon sellaiset siivet, niin mäkin alan lentää, kun mä laitan ne lasit. Mä nyt en osaa editoida, että kun mä oon niin huono editoimaan, että jos mä laittaisin lasit, niin mä laitaisin lentää. Mutta niinku, kyllä te tajuutte. Toi, mä oon vaan kertonut kellekään, että aina Elmeri tajus sen, että mä alan lentää niin laseen. Sitten jos tuutte Tubeconiin tälvi ensi viikolla, niin mulla on ne lasit päässä, niin mä lennän sen Tubeconiin sit siinä mun koostevideossa näiset. Mä voin kamera kädessä lentää siellä. Tämä video meni kyllä ihan ouaks. Ja oikeesti muuten Tubeconi on ensi viikolla. Ketkä ottaa haipille? Jos ette tiedä, niin mä oon messissä ja Tubeconis. Mulla on miiten kriity 15.00, 19.00. Tulkaa niihin miitteihin, jos te tuutte Tubeconiin ja tykkäätte katsoa mun videoita. Tulkaa ottaa fanikuvia ja kaikki, jos näette mua esim. Lauantai ja pyörimässä siellä, niin tulkaa vaan moikkaa ja sanoa, että katso ne fanikuva. Jos te näette mut pyörimässä siellä, niin voitte tulla ihan vapaasti sanoa, että otetaan anna nimmari joku. Jos te tuutte sinne, kommentoikaa, jos tuutte ja tälleen, että Tubeconi ensi viikolla. Sitten tulee kyllä, mä kyllä kuvaan videoa sieltä Tubeconista näistä, että jos jotkut ei pääse, niin kyllä kuitenkin näkee, minkälaista siellä on ollut ja tälleen. Joo, quality. Yes. Sitten Onni VG oli laittanut, mä en muista mikä video tää oli, milloin katte 15V, tulee eka finni. Mä en tiedä näkyykö tässä kamerassa, mutta mulla on ollut ihan sikana finnejä niinku videoissa. Mulla oli kerran tässä sellainen iso. Jossain jommalla kummalla puolella ja sitten mulla on ollut täällä poskissa ja kaikissa. Mulla on ollut finnei sikana oikeesti mun ihossa ja mä aina käyn semmoisen hoitajan, kuka ne hoitaa. Mut nyt tässä ei vissiin enää yhtäkään finni eikä mitään tässä mun naamassa, mikä on hyvä. Mä aina yritän silleen, että ei näkyisi. Kiva siellä finninaamaan, kuvataan jotain video. Moi moi! Onni, mä voin sanoa, mulle kyllä finnei tullut. Vitsi mä en osaa. Niin, on mulla tullut finnei niinku jo silloin, kun mä en ollut vielä 15. Mulla varmaan tuli ekat finnit jotain 12-vuotiaan tai jotain 13-14. Tässä tulee joku finni-video. Mun pitäisi tehdä finni-video. Kuinka estää finneen tulo? Sitten Etsuri Boy on laittanut, että viimeksi olit liian nuori tekee videoita ja nyt olet liian vanha tekee videoita. Niinku, mä en tajunnut mitä tää tarkoitti. Milloin mä olin niinku liian nuori tekee videoita? Etsuri, kerro mulle, milloin mä oon viimeksi ollut nuori tekee videoita ja nyt mä oon sit liian vanha. Niinku, eihän mun mielestä YouTubessa ei ole mitään ikäraa, kunka sä voit vaikka 80-vuotiaan tehdä jonkun videon, että se ei haittaa yhtään, miten vanha sä oot, mutta niinku, mä en tajuttu, että milloin mä oon ollut liian nuori. Varmaan silloin vuosi sitten, 2 vuotta sitten, kun mä olin niin kringe ja tein videoita. Kyllä mä ihan otan hyvin vastaan, että mä olen liian vanha tekee videot, koska... Joo, mutta siinä oli nyt nuo kommentit. Siinä oli jotain 80 kommenttia. Mä nyt en etsinyt paljon, kun ei ollut hyviä. Mä otin kaikki hauskimmat ja nää. Kiitty, katoitte. Pistäkää nyt tykkäystä mun flossille oikeesti. Mä voin sanoa, että tuo oli kringe. Pistäkää nyt liike, että miten oliko tuo teidän mielestä hyvä. Jos toi oli hyvä teidän mielestä toi flossi, niin pistäkää tykkäys. Kertokaa, tuutteko te Tubeconiin huomenna. Ensi viikon perjantaina. Joo, en muut. Nähdään. Moi! Okay,